Terve Esa, me ollaan täällä Mäntän torilla ja mä haluaisin kysyä, että mitä meille kuuluu? Morjes Harri, meille kuuluu edelleenkin ihan hyvää, niin kuin on tässä viime vuosina kuulunut, niin sama meininki jatkuu edelleenkin. Meillä kaupungin talous on korjaantunut ja meillä on rakennetaan uutta, on päiväkotia tulossa ja tuettua vanhusasumista ja jäähallia, niin miten tämä kaikki tämmöinen nyt, niin meillä on aika hyvä meininki täällä vai? Meillä on hyvä meininki. Me on onnistuttu nyt tosiaan taloutta vähän tasapainottamaan ja isoja rakennushankkeita. Juuri eilen saatiin asuntorahastosäätiöltä ARAlta päätös tähän uuteen tehostettuun palveluasumisyksikköön. Siellä on varmaan tänään mennyt kuokkamaahan. Uutta jäähallia rakennetaan, valmistuu syyskuussa. Päiväkoti lähtee viimeistään ensi keväänä liikkeelle, että kyllä tällä niin kuin meininkiä on. Kyllä. Mitä jos viime vuosiin, miten me puhuttiin, että oli semmoinen niin kuin kaikkien aikojen kesä, niin onko tälle syntynyt jotain, tälle kesälle jotain slogania? No kyllä tämä varmaan on kaikkien aikojen kesä kakkonen. Ei voi muuta sanoa. Meillä on tuolla museolla Claude Monet esillä ja ihmisiä virtaa sinne, että aivan loistavaa. Mitä meillä oli tuossa haastattelu äsken ja koko kansalle torilla ollaan ja kaupunginjohtaja siellä vastaili, niin semmoinen asia mua kiinnostaa tietää, että mitä sä meinaat tehdä kesällä? No mä meinaan kesällä 1,5 viikon jälkeen, kun jään lomalle, niin ehkä mä heitän tämän puvun pois päältä ja vietän kyllä kesää hyvin tiiviisti perheen kanssa. Pientä matkustelua kotimaassa, ehkä vähän käymme myös rajojen ulkopuolella, mutta ei kovin kaukana. Meikö hakeen kalaa järvestä? No mä en mene hakea kyllä itse kalaa. Pojan kanssa ehkä käyn niinku katsomassa näkyykö kaloja, mutta mä en oo mikään kalasyöjä tätä nykyään enää. Mitä kaupunkilaisille meille, niin saat lähettää terveisiä? No kaikille kaupunkilaisille oikein hyvää ja lämmintä kesää. Toivotaan, että se lämpökin sieltä tulee. Ja mä uskon, että se tulee. Tää on kaikkien aikojen kesä kakkonen. Kun yleisöltä ei tule enää kysymyksiä, niin muutetaanpa se niin päin, että eikö tämä Mänttä-Vilppula kuitenkin ole aivan loistava paikka asua ja elää? Kyllä! Tehdäänpä silleen, että jokainen nostaa oikein kätensä, kenen mielestä tämä on niin kuin hyvä paikka olla ja elää.